miksi mä oon näin lyhyt? No mä oon siis syntynyt tämmösenä. Mä synnyin normi, siis samanlaisena taaperona kuin kuka tahansa muukin. Ja sitten jossain vaiheessa, kun noi ihmiset kun ne kasvaa, niin niillä on pituuskäyrät menee ylöspäin, niin mulla ei mennytkään sitä semmoista tahtia. Ja se hidastui, se pituuskasvu. Ja sit mä jäin tämmöseksi. Mä olin ala-asteella oli joku, mitähän mä olisin ollut 80 senttiä. 70-80 senttiä, aika lyhyt silloinkin. Ja sitten niin se vaan hidastui ja sitten tähän pituuteen on jäänyt, eli 1,10 m. Mut hyvin pyyhkii, ja niin kuin sanottu, kun siihen on tottunut, niin se on ihan tosi jees. Ja siis mä oon koko ikäni ollut tämmönen, ja tää olen minä. Jos mä ois tämmönen, niin se en olisi minä. Oon ihan tyytyväinen. Ja suosittelen teillekin olemaan itseenne tyytyväisiä. Viisi hyvää puolta lyhyydessä. Matkustaessa julkisilla, esimerkiksi lentokoneessa ja junassa, niin jos ei viereisellä penkillä ole vaikka ketään muuta ihmistä istumassa, niin mä mahdun jopa nukkumaan siellä. Hyvin sopii joka paikkaan, mahtuu. Sitten esim. Konserteissa, niin mä yleensä pääsen eturiviin, jengi päästään mut sinne, koska takaa mä en näe mitään. Taas hyvä puoli. Sitten esim. Vaatteissa on valinnanvaraa. Lastenvaatteet periaatteessa mahtuu mulle, jos niistä löytyy kivoja. Ja sitten myös, mä saan myös nuorten ja aikuisten vaatteista lyhentämällä itselleni kivoja. Kyllä. Ja sit muutenkin mä mahdun niinku moneen paikkaan. En lyö päätäni yleensä mihinkä mä mahdun semmoisiin paikkoihin, mihin isot ihmiset ei ikinä mahdu. Ja sit itse asiassa tutkimusten mukaan lyhyet kautta pienet ihmiset myös elää pidempiä, paljon pidempään. Sekin on ihan hyvä jeespuoli. On monia juttuja siis semmosia, mitkä on tosi bueno. Kyllä. Ei yhtään huonoa, että on vähän lyhyempi kuin muut. Ja seuraavaksi 5 ei välttämättä niin hyvää puolta liittyen siihen, että on lyhyt. Moniin paikkoihin ei yletä ollenkaan, esimerkiksi kaupan ylähyllyille. Onneksi ihmiset auttaa. Sitten bensa-automaattiin ei yletä ja pankkiautomaatit on yleensä korkealla. Joskus väentungoksessa esimerkiksi niin ihmiset ei huomaa hirveän hyvin. Sitten ne tönii. Onneksi ne vahingossa tönii eikä tahallaan. Joidenkin mielestä voisi olla huono puoli, ettei esimerkiksi huvipuistossa pääse kaikkeen laitteisiin. Mutta mulle se ei ole huono puoli, koska mua ei myöskään kiinnosta päästä niihin laitteisiin. Sitten mihin mä mun elämässä oon törmännyt. Et esimerkiksi mä en pysty ajamaan kenenkään muun autoa kuin omaa autoa, niin jos mä vaikka vuokra-auton haluaisin, jos sen reissulla vuokrata, niin sepä ei onnistukaan, koska mä en pysty ajamaan niitä. Ja sit se on mun mielestä, että jos vaikka pitkiä matkoja pitää kävellä, niin mä en jaksa. Mun pitää vähintään tuplamäärä askelia pistää siinä, mitä pitkien ihmistä, ja se on hirveitä työskentelyä. Et siinä kai ne huonot puolet. Päivää! Te ootte kysyneet mun autosta ja miten sillä pystyn ajamaan minä. Niin tällainen kokonaisuus siinä on siis. Ihan normaali automaattivaihde. Sitten tuossa vieressä on tämmöinen ylimääräinen systeemi, jossa on eteenpäin jarru ja taaksepäin kaasu. Sitä siis vedetään kädellä ja ohjataan. Ja polkimet löytyy normaalisti niin kuin mistä tahansa muustakin autosta. Sellainen kokonaisuus. Hyvin toimii ja hienosti pyyhkii. Ja istuin on sitten ihan vaan tommonen korotettu. Istuin tuossa auton normi-istuimen päällä, jonka saa irti. Tolla lailla siis. Se on siis ihan tossa vaan penkin päällä, irtoa nostamalla. Ja tästä sitten ajan vaan. Surururu. Hyvin menee, hyvin toimii. Ja ei mitään, ei kai tässä sen kummempaa. Muuten normaali, niin kuin sanottu, automaattivaihteinen vaihtaja. Autoja, that's it. Haluaisitte nähdä, minkä pituuden mä oon erilaisten juttujen vieressä. Here you go. Tämmönen sähköpotkulauta. Se on iso. Postilaatikko. Tankkaus. Aika korkealla. Onneksi on tämmönenkin automaatti, jolla sit taas yltän. Nappuloihin yltän. Ja juuri hyvin. Tuikin tavalliset ostoskärvet.